Joo. Ei, kun otetaan toi Mission Selecti, kun mulla tuolla Necropolixesta, niin sieltä puuttuu kaksi sikrettiä. Ja sitten noi explosive barrelit. Pitää tappaa 10 demonia. Tää mappi, niin tää on aika kiva. Tykkään tästä kartasta. Tää on niinku Nightmarella, niin tää on haastava. Mä tossa yhästi juoksin tän läpi ja kuoli semmosen niinku 15 kertaa tossa niinku loppupuoliskolla ja ei kai siinä muuta, annetaan mennä nytte. Luutetaas vähän sen tästä kamaa ja mä tiedän missä se Doom-mappi on. Sen mä haluan. Ja taitaa olla tuossa ekassa tai tokassa areenassa. Tulkaapas tänne. Tossa olisi tommonen explosive barreli. Ja sieltä tulee vihuja. Ja mä sain nyt 3. Periaatteessa nyt, jos mä niinku lataisin ton checkpointin, niin mä voisin toistaa ton. Nyt kuulostaa siltä, että tuolta tulee näitä mä vihaan. Headshottia ei kerkee. Armorit oli täpöllä. Eli se Doom yksi kenttä, se olisi tossa noin. Sillä saisi avattua tonne Classic-menuun niin asioita. Sen haluan ja vipu löytyy täältä sitten täältä seuraavasta. Mitäs toi nyt aukee? Aina jo täällä piti käydä ensin. Heitetään granaatti sinne. Stunnataan toi tuplahaulikko. Siis mun piti ottaa supersotkani. Kai tää tälläkin menee. Kyllä vähän epäsuotuisessa paikassa. Kyllä se meni. Mikäs runet? Mulla on vakuumi, inflight. Niin, ilmakas noin menee Glorkilliin, kun mulla on toi Intamasy is the best. Tän voisi vaihtaa. Missä se oli? Vähän nopeutta lisää ja vakuumi saa nytte olla. Siis kuinka monta hittiä noihin pitää osua? Joo, niin se kartta tulisi tonne. Eka pitää selvitä tää areena. Vähän nopeutta lisää. Taas nopeutta. Tonne ei, tuli toinen.
Nyt se ainakin kuoli. Äkkiä armoria. Tuonne granaattia. Vaihdetaan asetta. Nyt pitäis saada jostain Glorkilli. Oltais saatu siitä. Ei. Joo, mä oon aika hiljaa nyt tässä, kun täytyy keskittyä. Tää on hullu. Oi oi. Nyt ei pare pysähtyä. Mä pysähdyn ihan pikku hetkeksi. Missä se on? Tuolla. Huti. Ei. Jaa, paristot loppu sitten peliohjaimesta. Pitää nää vaihtaa. Sitten pystyy tota... Ihmettelinkin, että mitä se pysähtyi tohon noin. Ihan pikku hetki. Noin, nyt pystyy jatkaa. Tosi kiva. Tähän haastavaan mobiin jäi just se tota paristot loppu. Ihan niinku ei ois muuten niinku tota haastava tää kenttä. Niin tossa on toi vipu. Käännetään sitä. Yes. Nyt mulla ei oo mitään hajua, että mitä monstereita sieltä tulee. Otetaan toi tota pumppuhaulikko. Tuolla. Siinä on. Onks täällä jotain? Onks täällä jotain vipua? Ei taida olla mitään vipua. Ei ollut mitään sekrettiä. Joo, päästään jatkaa nyt tätä kenttää. Elikkä automappi tuolta. Eli yksi sekretti olisi vielä koluamatta. Tästä on kyllä kerätty kaikki. Otetaan toi. Onks mä kerännyt? Oon mä käynyt kaikissa paikoissa. Ja mulla on moottorisahki täpöllä. Onko täältä koluttu kaikki? Nyt kyllä on niinku tosi hämäävä, kun mä en tiedä yhtään, että missä toi viimeinen sekretti on. Ja sitten toi tota, kenttä challengeit, ne on vielä tekemättä. Otetaan tosta pari. Noin, saatiin kaksi samalla kertaa. Tolta nyt ammuksia. Oi oi, se spavnas suoraan siihen kohille. Tuossa olisi keskellä toi poweruppi, mutta se ei ole vielä käytössä. Ei ole auki.
keskittyy. Kylläpäs noin menee aika helposti nyt Glorgilliin. Jes, vähän speedia tästä. Nyt on power upikin käytössä. Saadaanko tupla saatiin tuolta ammuksia. Mankopussit, siinä on kaksi linjassa. Nyt otin kyllä hittiä aika pahasti. Mankopuksilla, niin oi, sieltä tulee. Joo, noin vihreät mankopussit, niin ne on aika erikoisia, kun tai erikoisia, kun haastavia, kun ne ampuu semmoisen Sharket Shotin, tai miksikä sitä kutsutaan, tuohon maahan. Semmoinen tulee semmoinen pieni alue, johon niin, jos kävelee, niin ottaa kyllä hittiä aika pahasti. Oliko täällä jotain sekrettiä? Otetaan sitten toi. Olisi voinut ottaa se itse asiassa aikaisemmin. Niin nyt meni vähän hukkaa. Ei kun ajattelin vaan, että niin saaksi jonkun achievementin, kun ottaa näitä. Bensaa, ammuksia. Lisää bensaa. Raketiheitin tupla. Vai pitäisikö mennä plasmakiväärillä? Avataas nämä. Rutisee. Tosta nopeutta. Siitä lisää nopeutta. Nyt tulee pari pinkyä. Sitten on lisää pinkyjä. No vissiin niitä näkymättömiä. Siinä. Otetaan toi Rocket Launcher ja sitten niitä. Oi. Nopeutta. Heitetään granaatti. Tullaan tänne alas, haetaan taas lisää ammuksia. Ui! Oho, sieltä tullaan. Sitten rytinällä vauhdilla. Heitetään toi tonne taakse. Sitten Gauss-rifle pitää saada käyttöön tosta.
Missä se toinen on? Missä se toinen on? Niitä on kaksi täällä. Siinä. Ja ilmasta. Ammukset on vähissä. Pitäisikö tuo ottaa moottorisahalla? Joo. Saadaan ammuksia. Sitten se viimeinen sikretti. Healthit on maksimilla. Nyt kun mä tiedän mitä tuolla tulee tasohyppelykenttä, niin mä vaihdan Blood Fueletin niin tuohon In-Flight Mobility, eli pystyy tuplahypyllä vähän maneoveröimään tuossa ilmassa. Kun mä yleensä kuolen siihen, että mä tipun tonne kentän ohi. Ja se meni Glory Killiin. Tuossa olisi tynnyri ollut, toinen tynnyri. Toi ei vissiin pääse hyppäämään. Katsotaan kartasta, on se koluttu. Nyt saatiin kaussiinkin. Mitäs täällä? Ne tappelee keskenään. Antaa nyt hetken aikaa tapella siellä sitten, kun kerran tekemisen puute demoneille iskeny. Joo, siellä vetää. Imppikin. No kylläpäs ne kauan tappelee. Pitäisköhän sinne vetää BFG vai mennäänkö ihan perinteisesti? Mennään vaan väliin. Pari granaattia, tuossa on power uppi. Vähän armoria. Noi ei sitten tarvitse kuolla millään. Sama linja. Tai siis noi mobit oli linjassa. Headshotti. Joo, ehkä on parempi lähteä kämppäämättä tästä vaikka tonne alas. Vähän avointa areenaa. Yksi imppi oli tuolla ylhäällä. Ja vai tuliko se nyt alas? Se... Joo. Siellä. Vähän nopeutta ukolle. Nyt joku räimii tuolta selän takaa. Siinä on kaksi. Raketin heitin. Oi.
jumppi. Vähän otetaan tilaa. BFG-ammus. Huti. Osuma. Sitten missä te ootte? Mä en nyt viitte tolla jumpata. Nyt tulee alas. Mä menen ylös. Sitten toinen. Kakodemoni. Oliko se tuolta niskasta kalju? Selän takana on joku. Nyt pitää lähteä karkuun. Ops. Pysähdyin tuohon animaatioon. Vartas toi. Olipa hidas Glorkilli. Nyt otin hittiä. Tuo oli ihan virhe multa. Oi oi. Nyt aukes joku. Tänne näin. Moottorisahat ja kauskannonilla ei oo hirveesti. Olisiko toi chain gun? Stunnaudu, stunnaudu, stunnaudu. Noin. Karkuu. Noin. Lop ammo. Saiskos? Yes. Sain ammuksia. Oi oi. Ne tuli vähän yllätyksenä. Tän, siis tiesin, että ne tulee sieltä, mutta niinku tota yllätyksen, siis mun, että ne tuli niinku tossa vaiheessa noitten muitten kanssa. Samaaikaisesti. Niitä oli siellä tota 4 plus sitten toi 2 mankupussia, joista mä toisen vetäsin. Väärä ase. Toi. Nyt on turhan likellä. Äkkiä helttiä. Sitten toinen tulee tuolta selän takaa. Siinä se tuleekin se paha, missä mainitaan. Karkuu. Ammukset tältä. Joo, oli vähän pakko. Missä? Niin, olisi pitänyt ottaa raketinheiti. Sillähän mä olisin pärjännyt varmaan ton kohdan. Tuo oli vaikee. Siis kun siellä tulee noita tota näkymättömiä pinkyjä. Mulla ei ole sitten yhtään tota... En pääse hakemaan bensaa. Nyt pitää miettiä, että mitä mä seuraavaksi teen.
tonnekaan ei pääse. Onks täältä koluttu kaikki secretit? Mä en kyllä käsitä, että missä toi yksi secretti on. Joo. Chain Gunia ei voi käyttää, Gaussia Rocket Launcheri Super Shotgun. Otetaan Gaussi Roketti. Heti kun sain tuon yhden tapettuun, niin Ui. Jäi jumiin. Mitäs mä nyt ehdin. Sitten roket. Hetkinen, se kuoli. Siis eiks tuolla pitänyt olla toi kakodemoni vielä tossa keskellä? Ja kai se sitten. Kai se sitten kuoli. Nyt tulee välipossi. Tää kyllä on ollut semmoista aikamoista säkää sitten, että niin kuin kuinka toi menee, kun yleensä siihen siellä on semmosia tiettyjä liikkeitä, mitä se tekee, ja niihin pitää reagoida aika nopeasti. Ja kaikkein pahin on se, kun se vetää semmosen mitä tämmösiä niin kuin punaisia pylväitä, kolme kipaletta, niin mä yleensä niihin demaan. Että niitä on tosi vaikea väistää. Ja mäpäs nyt vaihdan noita runeja nyt tätä varten. Inflight Glory Kill. Varmaan nää ois hyvä. Niin taikka sit se ammo modi. Missä oli? Tossa ammo boosti. Joo, Inflight Mobility tarvitaan. Se tekee semmosia tiettyjä juttuja, niinku pyörii kehää ja sitten tuolla liekinheittimellä vetää sitten semmosia rinkuloita tuohon maahan, niin niitä täytyy sitten väistellä, niin tää inflight on siihen hyvä. Mut mä pidän nyt pienen tauon, niin palaan tossa ihan hetken päästä. Piti vettä napata, kun suuta rupee kuivaa. Pistetään toi mikrofoni vähän paremmin. Niin, tosissaan. Ultravioleensalla nää menee niinku aika helposti, mutta sitten tää Nightmarella, niin mitä toi edellinen juoksu oli, niin kuolin semmosen niinku useamman kerran näihin. Vähän tulee nyt spoilereita, mutta tää nyt ei oo mikään tarinarikas tää Doomi muutenkaan, niin ei varmaan haittaa. Siinä se paha matomölli. Tiedän miten tää mennään, mutta tää on niinku ihan säkästä nyt kiinni, että niinku otanko mä osumaa vai en? Eli aina kun sillä on toi vihreä pallo, niin se ei ota osumaa. Oi, nyt on liian likellä. Aina kun näkyy keltainen pallo, niin sitten vaan hirveetä räimettä. Myöhästyi. Nyt se taas suuttuu.
kaksi kertaa tuplahyppyä peräkkäin, keltainen pallo kun näkyy, niin räimättä. Ja aina kun se on vihreänä, niin toi shieldi päällä, niin silloin ei mene mikään osumat läpi. Keltainen pallo, noin. Healthy on nyt maassa. Keltainen pallo. Tuo oli kyllä ihan täysin säkä, että se keltaista palloa on noin paljon. Just näin mä kuole. Ne oli noita punaisia juttuja. Ja tässä tulee että tää flame-systeemi, jossa tarvitsee in-flight mobility. Auttaa. Oi oi, tähän meni helposti. Vitsi mikä mäihä. Viimeksi kuolin tähän tosissaan niinku, en mä tiedä. En mä muista. Monta kertaa. Toi eka osio tosta oli se vaikee. Tän pitäis olla vähän helpompi, mutta tässäkin saattaa käydä ihan mitä tahansa. Siinä tulee keltainen pallo nytten niinku äkkiä. Oi, se osu. Tosta vähän helppii itelle. Diegi heitin, toi on paha. Sieltä tullaan. Nyt taas helppii, siellä näkyy keltainen pallo. Taas on keltainen pallo. Ja nyt te eka, ehdin justiinsa. Sitten äkkiä karku, se on tossa niskassa. Sitten, mitä se teki tommosen barrier rollin? Nyt se ei, jes. Oliko se siinä? Tämähän meni helposti. Viimeksi tää oli vaikeampi. Pukaako tässä nyt AI? Taitaa pukaa. Eikö toi IGN puhunut jotain AI:stä, että niinku että se pukaa välillä, niin nyt onnistu. Joo, noilla on tosissaan semmoset tietyt mekaniikat, ja ne käy ku tutuiksi, niin muuttuu pelaaminenkin pikkusen helpommaksi. Mutta tää oli tässä. Mä varmaan juoksen nyt tän kentän uusiksi. Kun mulla jäi toi yksi sikretti. Mun pitää katsoa jostain Wikipediasta, että mistä ton sikretin saa. Ja sitten toi Explosive Barrels. Noin 10 demonia, ne pitää saada. Luultavasti teen sen siinä alkuvaiheessa, mitä mä höpätin tossa. No, että niinku siinä oli se yksi barreli, niin luodaan vaan checkpointtia sen vetäsen. Mutta toi viimeinen sikretti. Se kyllä hämää, että Doom-kartta löytyy ja sitä pääsee nytte jauhamaan, mutta katsotaan Classic Maps. Tuliks toi House of Pain? Tääkö tuli tosta äskösestä? Joo, House of Pain. Se saatiin. Jep. Ei kun toiseen kertaan.